Nyt sitten lähdetään liikkeelle ja otetaan pikkusen asioita tästä esille. Tuolta noin. Vielä tuosta. Mutta tämä kuuluu tähän ajankuvaan jotenkin, että me oltiin ehkä nopeampia mitä kone tällä hetkellä ja se meidän värähtelytaajuus ja koneen oma värähtelytaajuus ne ei ollutkaan ihan samalla tasolla, mutta nyt pikkuhiljaa niin päästään jotenkin joo eteenpäin. Että tavallaan se mitä on tässä noussut esille, jonka tosissaan niin kuin halusin jakaa tässä. Ota hetki pieni, meidän ylläpito kyselee täältä. No niin, moikka. Homma pelittää nyt. Jep, okei, moi. Joo, meidän ohjaaja tuolta korkeuksista kertoi, että tai puuttui asiaan, koska oli saanut jonkinlaisen tiedon, että täällä on kaikki päin honkia. Ei ole enää. Ei. Nyt, me oltiin häntäkin edellä. Nyt ollaan balanssissa jälleen. Ja tästä oli viimeksi juttua, tästä suuresta merkistä, ja nyt voidaan mennä vähän konkreettisemmin tutkimaan, että mitä siinä oikein on, mitä se oikein pitää sisällään, koska nämä omat tuntemukset on voimakkaita. Niin on. Niin sulla, sä oot kans kokenut, että tämä on niin kuin hyvin erilaista aikaa kuin mihin on, mitä aikaisemmin. Joo, viimeksi ollaan oltu täällä tekemässä live-striimiä oli elokuun lopussa, tai elokuun puolella. Niin siis se oli elokuun 21. Aivan, päivä, koska oli täydellinen auringon pimennys. Ja sehän oli voimakkain, oliko se peräti parin sataa vuoteen. Mutta kuitenkin äärimmäisen voimakas. Ja mun musta tuntuu, että se alko niinku pikkuhiljaa jo sitä ennen, mutta se oli semmoinen käänteentekevä kohta, milloin niinku kaikki alkoi jollain lailla muuttumaan. Ja ihan niin kuin mä tuossa olen jo pitkän aikaa miettinyt ja kuulostellut itseäni, niin mä en ole ihan varma, että onko musta, tämä syyskuu kun tuli, että onko musta koskaan tuntunut ihan tältä. Mm. Mä en osaa sitä selittää, että mikä sen tekee, mä vaan niin kuin joo, mulla on samanlainen semmoinen, niin kuin sellainen tunne, että on pakko olla hirmu vahvasti läsnä koko ajan, ja jos hukkuu siitä rytmistä, niin tuntuu tosi pahalta. Joo. Ja vaikealta, että semmoisia eräällä tavalla niin kuin ahdistavia fiiliksiä tulee todella nopeasti ja yllättäen. Ja tosiaan ei mitään syytä. Niin. Ei ensimmäistäkään syytä. Mutta katsotaan, että mistä se voisi johtua. Ja tämähän on nyt tulossa sitten tämä päivämäärä 23.9.2017, eli tänä vuonna, jolloin tällainen suuri merkki monien asiaa tutkivien mielestä on siellä taivaalla. Ja että onhan se siis, kun ajatellaan, että kaikki henkilökohtaiset planeetat on siinä neitsyjen merkissä, plus että siellä vielä Jupiter sitten härräämässä ja muuta, että niin ihan astrologisesti. Niin, astrologisesti tarkoitin. Että ja astronomisesti tosiaan myöskin se on, niin kuin, että on pitkästä aikaa sellainen kuvio siellä taivaalla, mihin tämä suuren merkin profetia voidaan liittää. Mm. Tosi hiljaa kuulemma kuuluu. Okei. Okay. No mutta sillähän me emme sitten voi sen enempää ilmeisesti. Mä en usko, että voidaan sitä. Se on nyt mulla ainakin täysillä tuolla niin isolla, kun mä saan sen tuosta koneelta. Eli koittakaapa kuulla. Mä yritän ainakin puhua. Mikki on tuossa meillä pöydällä, kun ei tuossa telineissä. Ei sitä oikeastaan saa sitä mihinkään. Se on niin painava. Joo, mutta valtavasti tämä on totta mulle, että sitä energiaa on paljon ja se tavallaan muutamia kertaa huomaa, että se ikään kuin pursuaa yli täältä kehosta. Ja todellakin tuntuu, että on niin paljon virtaa ja energiaa, ja sä saatat olla vaikka nukkumassa ja sydän hakkaa, ja tuntuu, että jotain tapahtuu kauheasti, ja eihän siinä nyt nukkuessa oikein
mitään tapahdu. Ja se, että kun tuossakin sanotaan, että valtava piikki, niin mä ainakin tunnistan sen, että itsessä on semmoinen valtava energiapiikki, mikä tietysti voi olla semmoinen valtava energiapiikki sillä lailla, että mä saankin paljon aikaa. Tai sitten se on semmoinen energiapiikki, että jotain ryöpsähtää ihan yhtäkkiä ylitte. Että mä tunnen, että mä oon semmoinen niin kuin bipolaarinen ihminen niin kuin useita kertoja päivässä. Joo, on tosiaan tällaisia ilmiöitä ja tällainen geomagneettinen piikki oli tosiaan heinäkuun 31. päivä, jossa se tosiaan nousi ihan valtavasti. Ja tässä on sitten mielenkiintoisia elementtejä, että on paljon tullut esille myöskin tällainen Schumannin resonanssi, joka kuvaa tätä maapallon värähtelytaajuutta. Ja että se on, kun ajatellaan, että semmoinen, mitä on pidetty normaalina, niin on 7,83. Ja se on kasvanut viime aikoina. Niin, parissa vuodessa. Mm. Ja et ihmisen solujen ja aivojen värähtelyn, niin kuin tämän luonnon muutenkin, niin sen kuuluu olla suurin piirtein samalla tasolla kuin tämä maapallon värähtelykenttä, tai se on ollut, tai parhaimmillaan on. Ja voidaan vaan miettiä, että mitä se aiheuttaa meidän etenkin aivotaajuuksissa, kun jos tämä resonanssi yhtäkkiä nouseekin tuonne yli 1000 hertsiin. Mä en osaa oikein kuvitella. En mäkään. Näitä mittauspisteitä on luotu, ja tätä on mitattu 2015 vuodesta. Hmm. Ei kun 15 kuukautta kuitenkin on näitä on mitattu vähän eri puolilla maailmaa, eli meitä lähin mittauspiste on Liettuassa. Ei kovin kaukana. Ei niin, mutta ympäri maapalloa, ja näillä kaikilla on havaittu tämä sama resonanssin nousu. Ja nythän justiin sanotaan, että se resonanssi on korkealla, ja sitten myöskin, että aurinko niin kuin revontulia näkyy paljon. Se näkyy myöskin revontulina. Ja eli tästä voi niin konkreettisesti sanoa, että maapallon värähtelytaso nousee. Jotain ainakin se, että mä en kauheasti ymmärrä värähtelytasoista siinä mielessä, mutta mä vaan tunnen sen täällä. Joo, siis kaikki mitä me tässä jutellaan, niin on tällaista ihan vaan, ei ollenkaan tieteellistä, niin, mutta tutkimuksia mielenkiinnolla seuraavaa. Kenenkään ei pidä uskoa tätä kaikkea, ja sitten voi esittää omia mielipiteitä, ja mielellään Facebookissa ihan mielellään otetaan kommentteja ja tunnelmia, että mitä itse kullakin on. Mutta on aika luonnolliselta tuntuu, että kun se tämä valtava pallo, jonka päällä me eletään, että kun sen värähtelytaso muuttuu, niin on siinä ehkä vaikea pysyä tämän pallon pinnalla, jos ei se oma värähtelytaso ole niin kuin vastaava. Niin, niin. Ja onko se sitten niin, että jos maan värähtelytaso nousee, niin kai se nyt, voiko olla semmoisia ihmisiä, joille ei tapahdu yhtään mitään? Niin. En tiedä. Siis en tosiaan tiedä. Että me ollaan tosi erilaisia ja niin reagoidaan eri tavalla tähän kaikkeen, mitä täällä tapahtuu. Ja ei mulla ollenkaan mun mielestä ole mahdotonta, että täällä on joitakin, on ihmisiä, jotka ei koe mitään ihmeellistä tässä ajassa. Mm. Ei välttämättä tarvitse olla. Mutta toisaalta tärkeintä onkin, että jos kokee, niin että sillä on olemassa jonkinlainen selitys, ja tässä on tämmöisiä ihan muutamia oireita, niitä on itse asiassa aika paljon kaiken näköistä, mutta tässä on väsymys on ollut aika yleinen juttu, sitten nämä neurologiset vaihtelut on ehkä justiin noita, että päässä pyörii sitä sun tätä, ja välillä tulee nopeasti semmoinen masennustila, tai vähän saamaton olotila, ja sitten myöskin tämä, että välillä niin kuin huippaa, sekin on ollut semmoinen, itsekin olen huomannut.
Ja korvissa mulla jyskyttää. Just nyt ei jyskytä, mutta semmoinen... Joo. Ja sitten tosiaan täällä ihan sydämessä. Sydän kanssa. Sen, niin kyllä sen huomaa, kun se siellä jyskyttelee. Ja sitten, että sydän on kaikkein herkin näille värähtelyille, koska sen elektromagneettinen rytmi on 100 kertaa nopeampaa kuin aivojen. Se on 100 kertaa herkempi reagoimaan näihin juttuihin. Että herkin niin. Meidän kehossa. Ainakin meidän pienen tutkimuksen mukaan. Niin. Mutta näin on kerrottu. Ja yksi, mitä tässä ei mainita, niin on, tulee erilaisia kiputiloja, kipuja eri puolille kehoa, joille ei löydy mitään selitystä. Järkevää selitystä. Ja ne voi olla aika kovia, ne tulee ja ne häipyy. Niin. Ja tällaista on monet kertonut jo niin kuin pitkältä ajalta ennen ihan tätä hetkeä, että on käynyt tutkimuksissa ja kaikkea, mitään ei löydy. Ja kivut voi olla tosiaan kovia. Mutta olisiko sitten justiin, että voisiko olla tästä sitten, tai voi olla kysymys. Ja tämä oli mielenkiintoinen juttu, tämä, että nyt tutkitaan. Ja tietysti sitä tutkitaan siksi, että joku olettaa. Että jotain tapahtuu. Niin, että täällä magneettikentässä tapahtuu näitä muutoksia ennen suuria maanjäristyksiä tai hirmumyrskyjä. Ja kun ajatellaan, että nyt oli heinäkuun lopussa oli tällainen geomagneettinen piikki. Järjettömän suuri piikki. Niin, ja nyt on menossa toinen hirmumyrsky peräjälkeen. Et siinä plus on, maanjäristyksiä. Niin, plus maanjäristyksiä. Ja sitten taas totta kai nämä tulvat ja sateet ja muutkin. Ja myöskin nämä, että samaan aikaan kun tapahtuu maapallolla, niin sitten on nämä terrori-iskut. Sitä tutkitaan, että onko näillä, löydetäänkö semmoinen yhteys nyt kun näitä magneettikenttiä lopultakin tutkitaan tarkemmin. Ja musta on hienoa, että tutkitaan. Niin. Se antaa semmoisen mahdollisuuden ennakoida, mahdollisuuden tulla tietoiseksi siitä, että mitä tässä ympäristössä tapahtuu ja tosiaankin niin kuin myös ymmärtää itseä ja niitä erilaisia juttuja. Okei. Ja niin, tämä oli että sekin, että, tämä, että mitä me tehdään, että se vaikuttaa molempiin suuntiin. Molempiin suuntiin, eli myös kun nämä vaikuttaa meihin, nämä geomagneettiset kentät, ja sitten tästä on puhuttu jo aika paljon aikaisemminkin, että aurinkopilkkujaksot rytmittää meidän aivotoimintaa. Tämä on kyllä ainakin mun kohdalla, tämä on ihan fakta. Aina kun on sitten, että on ollut semmoisia hetkiä, aikakausia, että sitä on ihmetellyt, että mulla on kaikki ihan hyvin, miksi mä käyttäydyn tällä lailla, että mä oon jotenkin tosi hermostunut tai aggressiivinen tai jotain muuta. Ja sitten mä vastaan, että oho, silloin on niin kuin just tulee uutisissa, että on aurinkopilkkujakso. Niin, joku tosi voimakas. Niin sen kyllä, sen huomaa, sen tunnistaa. Joo, ja sitä on tutkittu jo pidempään, koska niillä on kans, tai justiin, sitä on selvitetty, että minkälainen yhteys niillä voisi olla. Ja on ajateltu, että tämä ihmiskunta ikään kuin ohjautuu aika paljon auringon mukaisesti. Ja tuntuu siltä, että se niin voisi olla ihan mahdollista. Mutta tämä, että me vaikutetaan omalla olemuksella, omalla käyttäytymisellä, omilla ratkaisuilla sitten taas toiseen suuntaan. Sekä tähän maapalloon ihmiskuntana, että myöskin tonne korkeuksiin. Sitä on tietysti ehkä hiukan vaikeampi tutkia. Mutta mielenkiintoinen näkökulma, koska ainahan vaikutus on kahteen suuntaan. Totta kai. Se on. Mutta eikö tämä toisaalta, tämähän on ihan itsestäänselvyys? Ainakin mulle. Että näin se. Sen takia mä yritän tehdä itsestäni, tai pyrkiä siihen, että olisin niin kuin, olisi se rauha. Ja läsnäolo niin kuin mahdollisesti aina täällä. Aivan. Kyllä. Ja niinpä. Meidän on, se, justiin tämä on tärkeää, että meidän on hyvä olla vaan tietoisia, mitä
mitä tapahtuu. Ja niin kuin ymmärtää näitä omia tunnetilojen vaihteluita. Kun tästä sanotaan, tästä Schumannin resonanssista, että se olisi tällainen ihmiskunnan tietoisuuden mittari. Ja nyt... Jotain tosiaan, tapahtuu täällä meidän tietoisuudessa. Että niin, että jo 30 vuotta sitten, ja varmaan aikaisemminkin on puhuttu siitä, että ihmiskunnalla on tapahtumassa tällainen kvanttihyppy. Ja ajankohdallisesti USA-dollarisetelin pyramidi ja vaakunassa olevat kuviot niin viittaisi siihen, tähän. Niin, että se olisikin justiin nyt menossa tällainen kvanttihypyn paikka, kultaisen sukupolven syntyminen. Ja tämä, kun me tiedostetaan, niin me pystytään tuomaan oma värähtelytaso, me pystytään niin kuin sovittamaan oma värähtelytaso siihen, tämän maapallon värähtelytasoon. Niin, koska kaikki kiihtyy. Niin. Ihan niin kuin just tästä ajastakin, että mitä se aika on ja paljonko meillä sitä on. Ja että jos sitä on, niin onko se 24 tuntia vuorokaudessa vai onko se tosissaan niin, että se värähtely on niin noussut, että meillä onkin se 16 tuntia aina. Joo, ainakin tuntuu siltä, että välillä, että tunnissa ei ehdi saada millään aikaan sitä, mitä tunnissa niin kuin kuuluisi saada. Niin. Mut meillä oli aamulla hyvä sessio tänään, missä taas jotenkin se aika vaan pysähtyi. Kyllä. Ja siellä tuli tämä esille sitten myöskin ilmestyskirjasta joku kohta, jota mä en itse ole löytänyt enkä tavannut, mutta kumminkin sellainen juttu, että mitä kun kysyttiin, oliko se niin, että Jeesukselta kysyttiin, mutta tämä on oikeasti ihan niin väliä, mutta se idea on hieno. Kysyttiin, että mitä silloin tapahtuu, kun maailmanloppu tulee. Niin se vastaus oli, että aika loppuu. Eli enää ei ole aikaa. Eli se ei tarkoita sitä, että mitään sen kummempaa katastrofia muuta kuin, että meillä ei enää ole, me ei seurata tätä aikaa, vaan me löydetään toisenlainen ulottuvuus. Ja me löydettiin tänään toisenlainen ulottuvuus. Ihan totta, joo. Se oli todella huikeeta niin kuin pudota sinne ihan hiljaiseen olemisen tilaan ja jossa oli kaikki rauhallista ja tyyntä ja valtavan hieno, hyvä olo. Ja silloin aika pysähtyi, sitä ei yksinkertaisesti ollut. Joo, ja mä toivon, että mahdollisimman pian saadaan tämä meidän ajan pysäyttävä setti myöskin näkyville, että tuotetaan se täällä ja näytetään, että mitä se niinku suurin piirtein voisi olla. Mutta siihen tullaan. Mutta siitä tulee jotain. Niin siitä tulee enemmänkin, mutta semmoista mä ajattelin, että se vähän semmoista esimakua kumminkin ja semmoista tuntumaa, että mitä niin kuin voi tehdä. Koska yksi on semmoisia hyvin yksinkertaisia asioita, jotka kun tekee niitä tietoisesti, niin silloin jo valmistautuu tähän hetkeen ja tähän tavallaan tähän energioiden muutokseen ja värähtelyn muutokseen. Ja tällainen, että pysyä siinä hetkessä turhia murehtimatta, että ei mieti niin kauheasti eteenpäin, eikä yritä miettiä eteenpäin, eikä mieti, että mitä on tapahtunut, vaan että katsoo tässä hetkessä, missä nyt ollaan ja miten se menee. Et meilläkin mikki on ehkä vähän hiljaisella, mutta kyllä me tämä nyt tässä edetään. Toinen erittäin tärkeä seikka, jota puhutaan yleensäkin, kun ihminen lähtee tekemään semmoista remonttia itsensä kanssa, jo uni. Uni ja lepo. Ne on valtavan tärkeitä. Ja sen mä oon huomannut, että levontarve on lisääntynyt. Levontarve on lisääntynyt. Se kanssa, mutta se lepo ei välttämättä niin kuin mulle ainakaan tarkoita unta, vaan se, että mulle tässäkin ajassa, niin jostain syystä riittää ne 6 tunnin yöunet. Vaikka mulla ei ole mikään herättämässä, niin mä herään siinä ennen 6 joka tapauksessa. Ja ehkä sä oot niin kuin tässä rytmissä, kun se tapahtuu levollisesti, että niin silloin niin kuin sanotaan, että silloin kun se henkinen tasapaino ja kunto
sähän oot ollut kuntokuurilla ja syönyt terveellisesti ja muuta, niin se tekee luonnolliseksi sen, että unen tarve vähenee. Mm. Mutta sitten, jolla ei ole tollainen niinku aktivisti kuin sinä tuon itsensä hoitamisen kanssa, niin silloin se, mistä se alkaa, mistä pitää aloittaa, joo, niin on, että nukkuu tarpeeksi, myös ehdottomasti vesi. Vettä kannattaa juoda. Ne on yksinkertaisia litroja helppoja. Päivässä. Mm. Ja suola on sellainen ainesosa, joka auttaa meidän kaikkia soluja keskustelemaan, kommunikoimaan keskenään. Se lisää solujen aineenvaihduntaa. Ruoka suodaa siihen, jos... Niin, no siinä on kaksi ehkä me ainetta. Annetaan nyt terveys. Kyllä me voidaan antaa nämä vinkit, että siihen veteen voi sekoittaa puhdistamatonta merisuolaa, puorisuolaa, jotain. Ruokasoodaa. Mm, ja ruokasoodaa. Ne on loistavia apuvälineitä. Sitten muuten, me kaikki tiedetään, että mitä terveellinen syöminen on. Ja yksi tärkeä osa on myöskin liikkuminen. Mm. Että on tärkeää harrastaa jonkinlaista liikuntaa ja olla luonnossa. Että luonnon värähtely on semmoinen. Se on jotenkin, mä just eilen olin luonnossa, olin metsän keskellä, niin jotenkin se metsä itsessäänkin mun mielestä se näytti jo ihan erilaiselta. Ja se todella niin kuin värähtelee semmoisella ihmeellisellä taajuudella. Joo, mekin oltiin tuolla putouksilla niin, tuolla lähellä Tallinnaa. Ja siellä oli kanssa sellaista todella niin kuin taajaa metsikköä ja ihmeellinen semmoinen rauha ja tasapaino tuli siellä. Eli luonnon kautta meillä on mahdollista päästä tähän maapallon värähtelyyn, koska luonto on siinä automaattisesti. Mm. Luonto, puut, kasvit, eläimet, ne seuraa sitä värähtelyä luonnollisesti. Siksi, että heillä ei ole tämmöistä aika-ongelmaa kuin meillä. Niin, heillä ei ole semmoista mieltä ja ekoa, joka niin, on siellä. Niin, joka haluaa mennä tulevaisuuteen niin. Ja murehtia menneisyydestä. Niin, miettiä kuumeisesti, että mitenkä selvitä jostain tietystä niin. Jutussa ja muuta. Niillä... Eli aina kun menee luonnon lähelle, ja muutenkin mä uskon, että myöskin eläimet ja kotieläimet, niin niiden niin kuin merkitys kasvaa tällaisen jakson aikana. Niin. Että pitäkää hyvää huolta ja nauttikaa ja arvostakaa kaikki silloin, kun eläimiä on läsnä. Ja tosiaan luontoon kannattaa mennä ihan tarkoituksella. Ja jotenkin mulle ainakin se, kun on ymmärtänyt sen, että on aika tunteikas ihminen muutenkin ja sitten tämmöisenä aikana, että sit kun niinku tulee niitä jotain vahvoja, vaikka se väsymys tai ne sydämen tykytykset tai se, että mun korvat jyskyttää tai tulee joku valtava tunnekuohu, niin sen niinku ottaa vastaan ja samalla tietää, että hei, ei ole mitään hätää, tämä menee ohi. Mm. Ja se, että viime viikollakin oli tosi hektistä se täyden kuun aikaan, ne 3 päivää. Että kyllä mäkin olin jo sillä tavalla, että ei tätä kestä enää. Ja sitten taas tämä menee ohitte. No mitä mä tein? Mä raivasin viikonloppuni. Mä en tehnyt yhtään mitään. Mä olin ihan 3 päivää itsekseni, en puhunut kenenkään kanssa. Joo. Ja nyt mä oon taas tässä. Taas puhumassa aika monille. Niin. Ja, että näin ne vaihtelee niin, jotenkin. Ja mullakin niin nytten... Olen tehnyt valtavan määrän astrologisia tulkintoja ihan viime aikoina. Ja siitä olen huomannut, siellä on niin selvästi nähtävissä sellainen niin kuin planeettarytmien seuraaminen on ihan omaa luokkaansa. Että se jollain tavalla semmoinen se rytmi, joka noilla planeetoilla on ja tässä sitä kautta täällä luonnossa, niin sen niin kuin vastaanottaminen on helpompaa kuin aikaisemmin. Ihan ällistyttävällä tavalla jotain on muuttunut. Ja no, ei oikeastaan, se on vaan semmoinen huomio siitä. Ja se, minkä se tuo, kun sitä rytmistä saa kiinni, niin tapahtuu suurin piirtein se, mikä tässä Luukkaan evankeliumissa. Joka kerta toi lause vaan, se puhuttelee mua niin suuresti. Mm-hmm. Ja tämä fiilis, niin mulla henkilökohtaisesti alkoi jo sieltä heinäkuusta. Joo. Ja se jatkuu ja se voimistuu koko ajan. Joo, ja todellakin, että on niin tärkeää, että me
eletään tässä hetkessä ja ihan oikeasti koetaan, että okei, tässä on vapautumisen aika lähellä. Että ei nämä jokapäiväisen elämän murheet turruta teitä. Tai päihtymyksen. Niin, niin, ne on vaan tässä hienosti kyllä laitettu samaan kategoriaan. Päihtymys, juopottelu tai jokapäiväisen elämän murheet. Sitä syntiä me kyllä kaikki kyllä, helposti tehdään. Kyllä, mutta kun pystyy seuraamaan omaa elämäänsä jostain sitä vähän itsensä ulkopuolelta, niin se tavallaan se huoli, vähintäänkin se aina huomattavasti pienenee ja heikkenee. Se ei ole niin suurta kuin, että ei olisi mitään kiinnekohtaa sille, mistä seurata omaa rytmiään. Että ihanassa paikassa ja ihanalta tuntuu se, että mitä niin kuin astrologia voi vaikuttaa tässä ajassa. Että se on yksi apuväline. No katsotaanko täällä tullut mitään kysymyksiä semmoisia. Joo, me ollaan nytten sitten niin kuin näin pitkällä tavallaan tätä iltaa, että meillä ei kauhean paljon enempää kerrottavaa ole. Mä voin tosti vielä ihan hetkeksi ottaa meidät tällain koko kuvaan. Ja mitäs, onko sulla jotain viimeisiä sanoja ennen tämän lähetyksen loppumista, niin tämä aika pysähtyy. Se mulla ainakin, mä luulen, että mä en oo yksin tämän. No en oo, kun mä tiedän, sä kerroit, että sulla on se sama fiilis, että musta ei oo ikinä, mäkin oon 40. Mä en muista, että musta olisi koskaan tuntunut ihan just tämmöiseltä. Mä en tiedä, mitä on tulossa tai muuta, onko sillä oikeastaan merkitystä. Mutta se, että kaikki ne näiden niinku oireineen ja muineen, niin tää on jotain ihan käsin kosketeltavan aivan hienoa. Nimenomaan, ja tää kannattaa muistaa, että me eletään todella hienoa aikaa, ja vaikka näitä oireita tulee ja juttuja tulee, niin kysymys ei ole mistään negatiivisista jutuista, vaan siitä, että meidänkin värähtelytaajuutta niin nostetaan siihen samaan, aivan, että kai me nyt halutaan maapallon perässä pysyä. Aivan, että sen voi tunnistaa ja hyväksyä sellaisena, että nämä erilaiset tuntemukset tarkoittaa vaan sitä, että mun oma värähtelytaso on nousemassa ja mä voin nostaa sitä tiedostamalla vaan sen, että ne jutut, mitä ikinä on, että ne auttaa mua. Kyllä. Silloin mä en taistele niitä vastaan, vaan mä hyväksyn ne sellaisina, kun ne tulee. Ja voiko kenelläkään olla mitään sitä vastaan, jos ajatellaan, että tämä aika onkin sitä, että meidän niin kuin kollektiivisesti se meidän tietoisuus kasvaa. Mä en ainakaan toivo oikeastaan mitään. Mikä voi olla sen parempaa? Niin, ei varmaan mikään. Ja joten tämmöiseksi loppukaneetiksi voidaan vaan todeta, että hyvänen aika, annetaan tämän tietoisuuden tason kasvaa. Joo, ja annetaan. Humahdetaan tonne kulta-aikaan niin, että kellot raikaa. Näin tehdään. Joo, ja katsotaan, odotellaan rauhassa 23. päivää. Sä olet silloin puhumassa. Niin, silloin meillä on vielä ihan kaikille ihmisille tarkoitettu luento- ja keskustelutilaisuus Helsingissä, jossa on useita ammattiastrologeja kertomassa omista tuntemuksista tässä hetkessä, ennen tätä hetkeä ja sitten myöskin, että ajatuksia siitä, että mitäs tulevaisuudessa tapahtuu ja millä tavalla astrologia on tässä meidän ajan saatossa muuttunut. Mutta tervetuloa sinne sitten 23. päivä suuren merkin päivänä. Astro-sivulta löytyy lisätietoa. Sieltä löytyy lisätietoa. Hyvä. Okei. Nyt. Ihanaa iltaa kaikille. Oikein mukavaa iltaa ja upeaa syyskuuta ja hyvää vauhtia sinne värähtelytason kohoamiseen. Niin just. Moi moi. Moi moi.